Tervetuloa uudelle videolle. Ennen kuin lähdetään haukikumien ihmeellisen maailmaan ja niiden koukuttamiseen sekä rikaamiseen, niin käythän tilaamassa meidän kanavan. Sen pystyy tekemään tosta alakulmasta. Siinä lukee tilaa nappi, niin klikkaa sitä. Sen jälkeen saat aina ilmoitukset meidän uusista vinkkivideoista sekä kalastuspätkistä. Mut nyt mennään itse videon aiheeseen. Niin kuin varmasti näette kaikki, niin mulla on pöytä täynnä kaikenlaista rojua. Löytyy vähän haukikoon lukkoa, löytyy stingeriä, löytyy meidän orkasädi 18 senttisenä eli haukikumina. Ja tämän päivän teema on haukikumit ja haukikumien rikaaminen sekä koukuttaminen. Jutellaan vähän eri tyyleistä koukuttamista. Tämä haukikumi. Esimerkiksi tässä on tämä 18-senttinen orkasädi. Mulla on käytännössä kolme eri tapaa koukuttaa tätä, riippuen vähän, että missä mä kalastan, miten mä kalastan ja näin edespäin. Ja seuraavaksi lähdetään katsomaan, että miten sä tosiaan pystyt koukuttamaan sun omat haukijikisi tai haukikumisi. Ja vaikka mulla on nyt tämä meidän kumi tässä käytössä, niin käytännössä nämä kaikki rikaukset käy myös muihin kumeihin. Lähdetään ensimmäitteeksi käymään läpi ihan perusrikausta. Eli tämmöisellä yhdellä stingerillä, lisäkoukulla, rikillä rikataan, eli koukutetaan tämä meidän kumi. Koska meillä on nyt tämmöinen 18 senttinen kumi kyseessä, niin siihen riittää hyvin tämmöinen yksi kolmihaarakoukku. Ja näitä saa tosiaan sitten valmiina. Mulla on tässä nyt tämmönen abukarsian rigi. Tämä on ihan tämmönen 6 senttiä pitkä vaijeri, missä on tämmöinen piikki, mikä tökätää sinne mahaan. Sitten niitä löytyy esimerkiksi Gatorilta. Niillä on tämmöinen Stingeri. SK, tämä SK sopii hyvin tämmöiseen pieneen 18-20 senttiseen rikiin tai jigiin. Nyt mä näytän teille seuraavaksi, että miten se sitten pistetään tähän kumiin. Ensiksi sul pitää olla tämmöinen kumi. Ja sitten sun pitää hommata tällaisia kumiruuveja, jikiruuveja. Tämä ruuvataan tänne jikin sisään tästä nokasta. Eli se työnnetään tohon vaan toi piikki ja sen jälkeen lähet pyörittämään. Näitä jikiruuveja on eri kokosia. Ja nyt kun meillä on aika pieni jiki, niin tähän käy myös vähän pienempi ruuvi. Eli S- tai M-kokone. Ja jos niitä ei ole nyt ilmoitettu niin kuin mitään kokoja sille ruuville, niin ruuville, niin aika pieni se saa olla. Sellainen, että se mahtuu hyvin tonne kumin sisään. Noin. Nyt se on sinne pujotettu toi jikiruubi. Seuraavaksi me ei tarvita mitään muuta kuin tämä stingeri, stingerin. Sulla on sitten siellä tietenkin tapsin tai siiman päässäni viehelukko. Mä käyn itse, käytän itse tämmöstä kiapsautettavaa Rootless Fishing Rabbit Lock XL koko, eli hauki koko. Tää on aika jämerä. Ensimmäiseksi pujotat vaan tosta siihen sun perukkeeseen ton jikin tai kumin tosta ruuvaamastasi jikiruuvista. Sitten sen jälkeen otetaan tämä riki ja pujotat sen tähän samaan luku, mihin sä pujotit täskö ton kuminkin. No niin, se on siellä koukku. Koukku on Näin. Nyt meillä on tämän setuppi. Noin. Siihen on pujotettu. Eka kumin on pujotettu tämä ruuvi. Sen jälkeen tämä kumi on pujotettu meidän viehelukkoon. Ja sen jälkeen viehelukkoon laitetaan tää meidän Riki. Sen jälkeen ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa täältä rikistä tämä piikki ja painaa se tonne kumin vatsaan. Noin. Ja se oli näin yksinkertaista. Nyt meillä on tässä valmis setti, millä lähdetään kalaa. Meinasi pistää vähän liian piukaksi tai kauaksi tuo piiki, mutta nyt se on siinä. Nyt meillä on valmis riki jiki, millä lähdetään kalastamaan. Jos kalastaa matalassa alle metrin vesiä, niin tähän kikiin ei tarvi tai kumiin ei tarvi laittaa mitään lisäpainoa. Eli tää ui ihan tällaisenään. Tää jiki painaa vähän vajaa 40 grammaa, niin tää uppo suhteellisen hyvin vielä silleen siihen metriin. Ja jos sä jätät tän koukun roikkumaa tälle vapaana tänne jikin alle, niin silloin tässä on paljon isompi runkopotku. Mutta Sä voit myös tehdä niin, niin kuin mä itse välillä teen, että otetaan tosta koukun yhdestä väkärästä kiinni, noin, Mä väännän se suoraksi ja sitten mä painan sen tonne kumin sisään. Noin. Nyt se on tuolla kiinni ja se on tuossa rungossa eikä heilu vapaana. Silloin tapahtuu se, että tämä hiukan laimenee tämä niin sanottu runkopotku. Silloin siinä ei ole näin iso keikutusliikettä, vaan se on vähän tämmöinen laimeempi. Mutta tämä ei kerää ehkä ihan niin paljon sitten taas pohjan tuntumasta kasvustoa tai rojua, mitä siellä saattaa olla. Tai jos kelaa johonku kaislikon seassa. Sitten, jos sä haluat tällä samalla tyylillä kalastaa syvemmästä, sulla on esimerkiksi 3 neljä metriä vettä ja sä mietit, että mitä sä pääsis nyt hyvin tonne syvemmälle tämän kumikanssa, niin mulla on täällä tämmösiä päärynäpainoja, eri painosia, kolme grammasia, 5 grammasia, kymmenen grammasia, neljätoista ja 18 grammasia. Ja näissä on tämmönen kiapsautuslenkki, niin me ei tarvi tehdä mitään muuta, kun otetaan tämä meidän jiki tästä taas ja laitetaan se tonne niin sanotusti jikin alapuolelle. Noin. Eli se on siinä. Nyt meillä on keulilla 10 grammaa painoa ja me päästään hyvin kalastamaan sinne kolmeen metriin tällä. Ja sitten ihan vaan syvyyden mukaan, niin paidat laitetaan tuohon lisää painoa tai vähän vähennetään painoa. Eli tässä on nyt ihan meidän ihan tämmönen perusriki. Tällä, tämä on niin kuin yleisimmillä ihmiset haukee kalastaa. Ja tämä tosiaan käy mihin tahansa kumiin. tää samaset. no sanotaanko 18-22 senttiseen, niin riittää mun mielestä vielä hyvin tämmöinen yksi kolmihaarakoukku. Silloin, jos saadaan isoja kaloja ja halutaan niitä vähän vapautella, niin se onnistuu paljon helpommin tuolla yhdellä kolmihaarakoukulla. Ja se kyllä tartuttaa ne kaikki kalat ihan riittävän hyvin. Sitten, jos ei halua käyttää noita lisäpainoja, niin sitten löytyy valmiina tämmösiä painotettuja ruuveja, jikipäitä. Esimerkiksi mulla on tässä nyt tämmönen jikipää, 10 grammanen jikipää ja mulla on koukku selässä. No minkä takia näin? Mulla on tämä malli käytössä hauen välivesikalastuksessa. Eli kun heitetään haukia liveluotaimen avulla välivedestä, niin silloin mulla on tällainen paino tässä päällä ja mä tykkään käyttää tuota koukkuu tuolla selkäpuolella. Ihan vaan sen takia, että se tartuttaa mun mielestä vähän paremmin. Ja silloin kun sulla on reilusti tässä keulassa painoa, niin silloin tää jiki ui myös silleen, että sulla on koukku tää selässä. Jos sä pistä koukun tonne selkää ja sulle ei ole yhtään mitään painoa, niin kuin tuossa alussa oli, niin silloin se jiki ei ui. Se kääntyy tälle ympäri, koska tämä koukku on niin tuolla selässä. Mutta sitten kun sulla on keulassa enempi painoa, kalastat välivedestä, niin silloin se pysyy pystyssä. Ja tämmöisen pystyy toteuttamaan sitten ihan itse. Voi käyttää noita valmistingereitä, mutta voit myös tehdä niin kuin tässä on tehty. Eli hommaat kaksi tämmöstä uistinrengasta. Ja näiden uistinrenkaiden väliin laita tämmöiseen leikarin. Ja sitten leikarin toiseen päähän vaan tämmönen ISO 1 kautta 0 tai 1 kolmihaara koukku ja sitten se toinen pää tähän jikinuppiin kiinni se on siinä. Ja seuraava olisi sitten ihan perinteinen yksi haara koukku. Mulla on tässä nyt tämmönen koukku, että tätä ei tällä hetkellä itse asiassa löydy edes markkinoilta. Tämä on meidän tämmönen vähän niinku sample koukku. Ehkä tuloillaan, ei uskalla vielä luvata mitään, mutta näitä löytyy kaikkiin muitakin. Kun haetit se 8 viiva 10 kautta 0 koukun, 1 niin sen saa laitettua hyvin tähän jikiin. Se vaan pujotetaan näin tähän paikoilleen ja kalastetaan. Ja silloin sä voi kalastaa tällä ihan jikaustyktyylillä. Eli annat, annat mennä pohjaan, kelaat, annat mennä pohjaan, kelaat, annat mennä pohjaan ja niin edespäin. Eli tämä rikataan ihan samalla tavalla kuin normijikikin. Sitten mulla on myös semmonen homma tehty näissä isoissa paksuissa koukuissa, niin kuin esimerkiksi tämä, on tosi paksu lankainen kuin yksi haarakoukku, koukku, niin tämä on myös sitten todella paksu tämä koukun lenkki. Niihin kannattaa pistää tämmönen iso uistinrengas. Siihen on helpompi sitten pujottaa tämä viehe lukko kiinni ja sitten se antaa vähän enemmän periksi ja elävöittää sitä jikiä vähän paremmin. Ja saa myös helpompi sitten pois. Ja seuraavaksi mä näytän teille, että miten koukutetaan tämä kumi kun kalastetaan kasvustossa. Ja siihen me tarvitaan tämmösiä offset-koukkuja. Mulla on tässä tämmönen ownerin piisti 10 0 koukku, millä pystyy kalastamaan kasvustossa. Mä näytän vähän, että miten sä pystyt itse painottamaan tätä ja mitä pieni, mikä pieni kikka tähän kannattaa tehdä, jotta toi koukuttaminen on helpompaa. Ihan ensimmäiseksi, kun sä oot ostanut se paketin ja siinä on tää jikiruuvi kiinni, niin Ota tästä koukusta, niin ota se ensimmäisenä pois. Se on nyt otettu pois, siinä on pelkkä plankkokoukku. Sen jälkeen ota tämmöiseen ison uistinrenkaan, mikä on tehty hauen kalastukse. Pujotetaan se tohon koukun lenkki. Otetaan tosta pihdeillä kiinni ja tota, laitetaan se tonne paikalle. Näin ikästi. Nyt sulla tää koukku tässä, missä on tämmönen uistinrengas paikoillaan. Ja sitten kun meillä on näitä haukikumeja valmiina, missä on nämä nokkaruuvit täällä valmiiksi pyöritetty kiinni, niin nyt sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa taas se sun oma viehelukko. Ensiksi pyöräytät tämän sun kumin siihen viehelukkoon, näin ikästi, ja sitten otat tää sun offset-koukun ja pyöräytät sen myös tänne viehelukkoon tosta lenkistä tai uistin renkaasta, minkä sä siihen pistit. Ja nyt se on tällainen. Se on nyt tässä. Ja tämän offsetin jujuha on se, että se pujotetaan tuolta jikin sisältä tähän tyyliin. Ja sitten kun hauki tulee, niin se purasee ja toi nousee tuolta ja sitten se tartuttaa se kala. Mutta se ei kerää tota mitään romua tuolta pohjasta ja tulee hienosti kasvustosta ja kaislikosta läpi, koska toi koukun sakara on peitossa täällä. Ja nyt mä näytän pari eri tyyliä, miten sä pystyt tämän tekemään. Mä en suosittele, että painat koukun vaan läpi tosta, koska silloin siitä tulee todella kireä ja se tartuttaa aika huonosti kala. Esimerkiksi tämä meidän ikin pystyy rikaamaan ihan tällä tyylillä. Otat sen tähän käteen. Katsot, että missä kohtaa olisi hyvä. Ja sitten pistä peukalol siihen pienen merkin. Tässä esimerkiksi siinä on hyvä kohta. Ja sitten otat tämän koukun täältä ja pistät sen tosta kumista ihan hiukan läpi. Noin. Ja jätät sen siihen. Niin nyt se on siinä se kumi. Ja vaikka ei se, vaikka ei se ole ton enempää tosta kumista läpi, niin se ui nätisti kunhan se on painotettu täältä alta ja kohta mä näytän, että miten se painottaminen onnistuu. Ja sitten toinen, millä sä voit tehdä se, niin on pistää tuolta jikistä se kokonaan läpi. Ja, mutta sitten kun sä haluat pistää se tuolta jikistä kokonaan läpi, niin mä suosittelen, että teet sinne puukolla eka pienet haahalot, mistä se menee läpi. Otetaan taas tuosta peukalomerkki. Noin, vaihdetaan vähän peukaloa. Sitten otetaan esimerkiksi täältä terävä mattopuukko. Niin Tee tähän kohtaa mattopuukolla pienet alustavat reijät, viillot tonne kumin sisään. Noin, se on siinä. Siihen on tehty. Ja sitten sama homma täältä yläpuolelta. Tässä kannattaa olla aika varovainen, jos on varsinkin jos on tota, tosi terävä toi mattopuukko. Ja kannattaa ollakin teräväni sillä saa helpommin tehtyä tohon hahalon tonne sisälle. Nyt se on tehty. Mä en, en tehnyt sitä varmaan ihan läpi asti, mutta se ei haittaa. Nyt kun sulla on tää hahlo täällä, niin nyt otat tämän sun koukun läpi ja pujotat sen tuolta kumista. Ja pujotetaan se vaan silleen, että kun tänne nyt tuli nämä hahalot ylös ja alas, että se menee niistä molemmista, molemmista hahalokohdista läpi. Tää tarkkaa puuha. Toisesta hahalosta ulos noin sieltä aalosta tullut läpi. Ja nyt kun sulla on tehty ne pienet haahalot tonne, niin tota, nyt kun se hauki iskee toho, niin tota, se kumi menee paremmin alas, kun sä oot tehnyt sinne valmiit haahalot. Ja sit sä voit sit vähän, kun sä oot vesillä, niin kostuttaa tota koukun vartta ja tota, vetää tota edes takaisin pari kertaa, niin se alkaa liukumaan siinä tosi paljon paremmin. Mut nyt meillä on tässä valmis setti kalastukseen. Ja tämä tulee tosi hyvin sieltä kasvustosta läpi. Tämmönen setti. Tämä ei, silloin kun se on tosi ihan yläreunassa, niin se ei kelää, kerää, lainkaan roskiin. Tuohan sitten purasee, niin koukku painuu alas ja sitten se kalanappaa kiinni. Ja tosiaan, sit kun haluat taas vaihtaa, niin sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa tuolta toi koukku pois. Noin. Sitten pyöräyttää lenkistäni niin koukku irti. Noin. Nyt sulla on offset-koukku pois ja sulla on tää kumi vielä täällä. Ja sitten sä voit taas, jos sä haluat vaihtaa tähän tämmöiseen normi kolmihaara stingeri, niin se otetaan tuolta ja pistetään siihen läpi ja sitten se painetaan tonne vattaan kiinni ja se voi pistää viesti tonne. Noin. Ja siinä meillä on valmis kymmenessä sekunnissa saatiin vaihdettua offsetista normi kolmihaara Stingeriin tää. Rikaus. Ai hitto, meina ihan unohtuu tämän offset-koukun painotus ja että miten se tehdään. Niin kuin tuossa pari otteeseen jo maininnut, niin ne kaupan valmiit, mitkä on painotettuja, niin ne on mun mielestä liian raskaita tai väärän painosi. Niin näitä pystyy itse painottamaan sillä, että sä voit pyörittää tähän koukun varteen joko lyijylankaa tai sitten pistää siihen tämmöiseen oliivipainon, niin kuin mä itse oon tehnyt. Näitä oliivipainoja löytyy kaupoista, eri painosi, mulla on tässä nyt 6 ja 10 grammasi, ja näillä pääsee aika pitkälle, koska yleensä kun tuota offset käytetään, niin sitä käytetään tuolla kasvustossa ja silloinhan siinä koukussa ei tarvi paljon olla paino. Otetaan tästä tällainen oliivipaino ja otetaan sieltä tämä putki kaksi pois. Siihen on hyvä käyttää tonkeja apuna. Noin, napattiin se sieltä pois. Ja sitten tässä oliivipainossa on valmiiksi tämmönen pieni hahalo. Niin tää on siitä helppoa, että senko työntää vaan toho ja sorvilla kun vähän vääntää, niin saa tätä lyijyä sen verran auki, että sen mahtuu pujottamaan tänne koukun varteen. Nyt mulla on pistettynä tähän tää 6 gramman paino. Mä vaan puristan se tähän tiukasti kiinni. Noin. Nyt mulla on 6 grammaa painoa tässä ja saadaan jiki uimaan nätisti ja tulemaan siellä kasvustossa hiukan sen pinnan alapuolella. Ja tosiaan, jos ei näitä oliivipainoja löydy, niin sitten toho voi pistää vaikka lyijylankaa. Mutta suosittelen pistämään sen painon tässä offset-koukussa tähän koukun varteen tänne ikin alapuolelle. Silloin sä saa tuimaa se kumin kaikista parhaiten. Eli jos sä pistät pelkästään tämmösen offset koukun ja sit pistät lyijypainon tämmösen päädynäpainon tähän eteen roikkumaan, niin ensinnäkin tämä päädynäpaino kerää vähän roskaa ja sit se ei välttämättä uita sitä kumia ihan suora. Silloin kun se on täällä koukussa, täällä koukun alhaalla ja vattan alapuolella, niin silloin siihen tulee kölipainoa ja silloin se jiki ui suoraan. Se olisi siinä. Ja kaikki nämä tuotteet, mitä tässä nyt näkyy, tai kaikki jikit, mitä tässä näkyy, niin nämä on orkaset 18 senttisiä meidän omia haukikumeja. Ja tämä on siitä hieno haukikumi, että tää on todella kevyt. Tää ei painakko 37 grammaa, niin tätä pystyy heittämään todella kevyilläkin vehkeillä. Esimerkiksi meidän paikkivapa, mikä on 80 grammaa asti suunniteltu heittopainoltaan, niin sillä on erittäin mukava heittää näitä. Mutta jos sulla on vaikka 50 grammaa asti, viehesuositus vavassa, niin sä pystyt heittämään silti näitä, mei näitä meidän haukikumeja sillä vielä. Tästä löytyy paljon erilaisia hienoja värejä. Eipä mitään. Toivottavasti sait tästä informaatiopläjäyksestä jotain apua omaa kalastukseen ja ehkä jopa innostuit vähän hauekalastuksesta ja tästä erityylisistä rikauksista ja lähdet testailemaan vesille, että miten toi homma sitten oikein toimii. Ei mitään muuta kuin kireitä siimoja nähdään ensi kerralla vesillä. Ja tosiaan nämä vehkeet, mitä tässä nyt käytettiin, niin on suositeltavaa 17-20 senttisille jikeille. Nämä jikit, mitä mulitte tässä näkyy käytössä, niin nämä on Orcasat 18 malleja. Mä käytän näitä kaikki tosiaan sitten ihan vertikaalijikauksessa, hauen välivesijikauksessa, kuhan välivesijikauksessa ja sitten ihan normi hauen kalastuksessa. Näitä löytyy kaikki eri värisiä. Eri värisiä näitä kumeja. Ja tää on siitä hyvä kumi, että tää ei painako 37 grammaa, niin sä pystyt tätä heittää kevyilläkin vehkeillä. Esimerkiksi meidän paikki. Paikkisarjan vapa, mikä on 80 grammaa asti, niin se on tälle viehelle erityisen loistava. Sanotaanko näin, että ehkä jopa suunniteltu.